Hyvää torstai-iltapäivää kaikille siellä tätä tilaisuutta seuraaville. Ja nyt meillä on kyseessä tämmöinen rokotusaiheinen verkkokoulutustilaisuus. Tervetuloa tähän rokotusohjelmayksikön verkkokoulutustapahtumaan. Meillä on tänään puhumassa Eeva Pekkanen ja minä itse, Ulpu Elonsalo, tämmöisistä käytännön kysymyksistä matkailujen rokottamiseen liittyen. Ja seuraatte nyt siis tämmöistä verkkokoulutustapahtumaa, joka järjestetään täältä ihan THL:ltä käsin. Ja näitä tapahtumia on meillä säännönmukaisesti koko tämän kevään. Ja nämä niin sanotusti livenä seurattavat YouTube-striimatut verkkokoulutukset järjestetään säännöllisesti yleensä juuri tämmöisenä torstai-iltapäivänä. Ja näitä on noin 4 kappaletta tämän kevään aikana, ja tässä on nyt tämän vuoden ensimmäinen koulutustilaisuus. Ja tämän koulutuksen tilaisuuden aihehan on tämä matkailun rokotuksiin liittyvä teema, ja löydätte täältä meidän rokottaminen etusivulta, minnekä neuvomme tässä myöhemmin esityksen aikana, että miten tämä kätevästi löytyy, niin olette todennäköisesti osa tulleet tänne meidän etusivun kautta, koulutuskalenterin kautta tai sitten saamalla esimerkiksi rokotusyhteistyöhenkilöltä tai muuta reittiä suoran linkin tänne ohjelmasivulle. Meidän koulutuskalenterissa tosiaan pyörii sitten nämä koulutustilaisuudet ja niiden ohjelmat. Painan nyt tuosta itse siitä ohjelmaan menevästä linkistä, ja olette ehkä tulleet tähän koulutustilaisuuteen nimenomaan juuri tämän ohjelman kautta. Ja meillä tosiaan ensiksi on tämmöinen alustusesitys, ja sitten sen jälkeen on vielä mahdollisuus sieltä kentältä, pyrimme vastaamaan joihinkin kysymyksiin, joita sieltä kentältä tulee. Ja kysymyksiähän tähän tilaisuuteen saa lähettää siis tekstiviestillä tai sähköpostitse. Meillä on tässä samassa tilassa mukana myös rokotusohjelmayksikön terveydenhoitaja Niina Strömberg, joka sitten kerää näitä kysymyksiä, mitä hänelle tulee joko tekstiviestillä tai sähköpostilla. Ja sitten pyrimme sitten esityksen jälkeen niin vastaamaan niihin. Ja haluaisin muistuttaa tässä yhteydessä myös, että keräämme koulutuksen kehityksen tilaisuuksien kehittämiseksi myös palautetta, ja tästä palautekyselyyn pääsee tästä samalta ohjelmalta sivulta linkistä, ja se on nopea, lyhyt vastata, ja siihen avulla voi esittää meille myös tämmöisiä koulutusaihetoiveita. Mutta sitten pidemmittä puheita, me ollaan nyt tosiaan valmisteltu tässä terveydenhoitaja Eeva Pekkasen kanssa tämmöinen esitysalustus tästä käytännön kysymyksistä matkailijoiden rokottamiseen liittyen. Ja rupeamme käymään tätä asiaa läpi. Eli ihan ensimmäiseksi lupasin demonstroida teille, miten löydätte näitä käteviä tietolähteitä ja nimenomaan käytännön ohjeita itse rokottamiseen, koska monasti matkailurokotuksessakin niin tarvitaan ihan tämmöisiä vaikkapa rokottamisen perussääntöjä tai muistisääntöjä joissakin tietyissä tilanteissa, kun pohditaan, miten edetä vaikka jonkun rokotuksen kanssa, annetaanko, eikö anneta ja miten annetaan ja milloin annetaan. Ja tälle rokottaminen-sivustolle, joka on siis yksi THL:n tämmöisistä aihesivustoista, yksi niistä suurimmista ja laajimmista sisältöineen, niin pääsee vaikkapa kirjoittamalla Googleen sanan rokottaminen. Ja toki tänne ihan ensimmäiselle riville minulle nyt tarjoaa, kun mä olen ennenkin siellä käynyt, niin tätä jo niin oikaisen tässä vähän, mutta tälle sivustollehan pääsee monta muutakin reittiä, vaikkapa Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen eli THL:n etusivun kautta. Mutta kun tälle sivulle on päässyt kerran ja on tämän etusivun löytänyt, niin tämähän kannattaa laittaa kirjan merkiksi ne omaan selainvalikkoon, jotta sitten tänne on niin kuin helpompi joka kerta päästä, vaikkapa kesken sen vastaanoton, jos tarvitseekin äkkisiltään tietoa johonkin perusasiaan rokottamiseen liittyen. Ja tästä rokottaminen sivustosta haluaisin muistuttaa, että meillä on tässä tämmöinen musta palkki, josta löytyy käteviä nopeita reittejä erilaisiin aihealueisiin. Ihan alkaen kansallisesta rokotusohjelmasta, rokotusten hyödyistä haitoista, itse rokotteista, rokotevalmisteista koskevan osioon, sitten tämmöisen eri ryhmien rokotukset osioon, jossa kerrotaan paljon erilaisten ryhmien rokottamiseen liittyvistä erityistilanteista ja asioista ja huomioon otettavista asioista. Ja sitten ihan tähän käytännön
ohjeita osioon, joka on nimenomaan tämä tämmöinen perusasia. Painoin nyt siitä linkistä ja klikkasin itseni tänne käytännön ohjeet osioon. Ja täällä, kuten muuallakin THL:n aihesivustolla ja THL:n sivustolla, niin on tämä vasemman puolen navikko, mistä sitten löytyy reitit aina alisivulle, aina alisivuille ja alisivuille siitä eteenpäin. Ja käytännön ohjeisiin on kerätty muun muassa nyt rokottamisen muistisäännöt, joita sivuamme tässä esityksessä, ja vaikkapa sen lisäksi ihan keskeinen asia, rokotteiden käsittelyosio, jossa kerrotaan rokotteiden vastaanottamisesta, niiden säilyttämisestä, hävittämisestä. Ja sehän on sellaista perusasiaa, että järjestettiin sitten kansallisen rokotusohjelman rokotuksia tai vaikka matkailijoiden rokotuksia annetaan, niin tämäkin perusasia pitää olla hallussa. Sitten meillä on täällä myös ihan tämmöinen rokottaminen askel askeleelta osio. Klikkaan nyt siitä ja näytän vielä, että tämä rokottaminen askel askeleelta osio on taas terveydenhuollon ammattilaisten, lääkärien ja hoitajien avuksi kerätty suuri kasa tietoa aina rokotteen määräämisen ja antamiseen liittyvistä asioista, rokotusten järjestämiseen tai vaikkapa siihen, että mitä sen rokottajan sitten täytyy siellä osata ja miten valmistellaan rokote tai miten valitaan rokotusvälineet, pistopaikka tai ihan jos tarvitsee perustietoa rokotustekniikasta, niin siitäkin löytyy meiltä jopa ihan tämmöiset opetusvideot. Ja rokottaminen askel askeleeltaan pääsivulla olemme nyt tällä hetkellä ja sieltä oikeastaan haluaisin nostaa esille tällaisen keskeisen asian, joka tulee moneen otteeseen tässä meidän esityksen aikana sanottua, että THL:n ohjeet voivat poiketa valmisteyhteenvedon ohjeista. Ja rokottaminen sivuston ja matkailijan terveysoppaan tämmöiset ohjeistukset, niin ne perustuu tämmöiseen laajamittaiseen asiantuntijatyöhön ja niiden taustalla on paljon tutkimustietoa, rokotteen käyttöönoton jälkeistä tietoa, vuosikymmenien aikana kerättyä tietoa, Suomen ja muiden maiden käyttökokemuksia ja kansainvälisten asiantuntijaryhmien arvioita ja muita tämmöisiä asioita. Että kun nämä kerätään kaikki yhteen, niin silloin tehdään THL:n ohjeistusta, sanotaanko näin. Eli annetaan tällaista mahdollisesti valmisteyhteenvedosta poikkeavaakin ohjetta. Näin. Sitten palaamme takaisin varsinaisesti oikeasti tähän meidän esitykseemme. Ja otan sen tänne nyt esille ja se pitäisi teillä myös siellä sitten lähetyksen toisessa päässä ruuduilla näkyä. Ja tosiaan minä Eeva Pekkanen vastaan yhtenä terveydenhoitajana siellä infektiotautien osaston matkailuterveysneuvonta puhelimeen, johon tulee hyvin erilaisia kysymyksiä matkailijoiden rokotuksista ja tietysti muista terveysasioista. Mutta tässä vuosienkin saatossa niin hyvin usein ne kysymykset liittyy esimerkiksi rokotussarjan jatkamiseen. Ja tässä on ensimmäinen esimerkki, eli henkilö on saanut yhden hepatiitti A-rokotteen 6 vuotta sitten. Ja valmisteyhteenvedossa riippuen valmisteesta niin on vähän erilaista ohjeistusta. Toisessa puhutaan 5 vuodesta tehosteannoksen osalta, toisessa 10 vuodesta. Ja sen lisäksi nyt pitäisi pohtia, että miten me nyt oikeasti sitten toimitaan ja mikä se THL:n ohjeistus tässä tapauksessa on. Ja mehän sanomme, että riittää, kun annetaan toinen hepatiitti A-rokote, riippumatta siitä, kuinka pitkä aika siitä edellisestä rokotuksesta on kulunut. Ja tämä perustuu siihen, että elimistö ei unohda annettuja annoksia, eli sen takia rokotussarjaa ei tarvitse aloittaa alusta. Ja sarjaa voi jatkaa myös toisella hepatiitti A-rokotteen valmisteella kuin millä se esimerkiksi on aloitettu. Joo, ja tämä on oikeastaan nyt sitten esimerkki mulla ja Evalla tässä esityksessä siitä, että meidän rokottaminen sivuston tai matkailijan terveysoppaan suositukset ja ohjeet voi toisinaan poiketa siitä valmisteyhteenvedossa tai pakkausselosteesta mainitusta. Ja se voi poiketa niin annoksen kuin annosaikataulun osalta tai vaikkapa sen osalta, että kenelle rokotetta ei tulisi antaa. Että aika usein valmisteyhteenvedossa saatetaan mainita vielä sellaisia vasta-aiheita, että ei tule antaa sille ja sille tai sellaisille henkilöille. Ja sitten rokotteen käyttöönoton jälkeen kerätty tutkimusdata taas jo antaa aihetta tavallaan laventaa suosituksia mahdollisesti ja näiltä osin esimerkiksi sitten THL:llä voi olla sivullaan erilaista ohjeistusta. Toinen kysymys liittyy rokotussarjan jatkamiseen ja näihin annosväleihin. Eli jos henkilö on saanut yhden hepatiitti AB-yhdistelmärokotteen, eli tässä tapauksessa puhutaan Twinrixistä, 6 vuotta sitten, niin miten jatketaan?
Ja Ulpu voisi ottaa varmaan tähän sitten Joo. esimerkin. No perusteluina tähän tavallaan, niin kuin, että ja apuna siihen, että miten rokotussarja tällaisessa tilanteessa jatketaan, niin voi käyttää vaikka tätä rokottamisen muistisääntöä numero 1. Eli jos se rokotusaikataulu keskeytyy ja rokotusväli pitenee, niin jatketaan siitä, mihin edellisellä kerralla on jääty. Että se elimistö ei unohda niitä aikaisemmin annettuja annoksia, aikaisemmin annettuja rokotuksia, ja semmoisia ylimääräisiä annoksia ei tarvita. Ja rokotussarjaa ei pääsääntöisesti tarvitse aloittaa alusta. No ihan pieni poikkeus tästä esimerkiksi olisi vaikka kantasolusiirron saaneet potilaat, niin silloin tämä perussääntö ei pelaa. Mutta noin normaalitilanteissa niin tämä perussääntö on hyvä muistaa. Ja tämä perussääntö löytyy täältä käytännön ohjeiden kautta sieltä rokottamisen muistisäännöistä. Mutta tosiaan niin vastaus tähän kysymykseen on siis se, että joka liittyy tähän Twinrix-rokotteen antamiseen, toisen annoksen antamiseen, kun on saanut yhden annoksen 6 vuotta aikaisemmin, niin vastaus siihen on, että annetaan nyt toinen rokoteannos ja kolmas annos annetaan sitten 5 kuukauden kuluttua toisesta annoksesta. Ja nyt mä näytän, mihin perustuu sitten tämä jälkimmäinen. Eli mä näytän teille nyt, kuinka löytyy ensinnäkin tuo ensimmäinen apuväline, eli ne muistisäännöt, ja miten sitten löytyy tämmöinen toinen apuväline kuin minimiaika rokoteannosten välillä täältä rokottaminen sivustolta. Lähden kuitenkin nyt täältä ihan alusta liikenteeseen, että olemme siellä rokottamissivuston pääsivulla, eli etusivulla, ja menen täältä reittiä käytännön ohjeita, jolloin vasemmalta aukeaa valikko ja täältä suoraan vasemmalta pääsette lukemaan rokottamisen muistisäännöt ja tällä tavalla pääsen rokottamisen muistisääntösivulle, josta sitten ihan ensimmäisenä on juuri tämä, että jos rokotusaikataulu keskeytyy ja rokotusväli pitenee, niin jatketaan siitä, mihin edellisellä kerralla on jääty. Ja samalla tavalla heti sitten tästä alta löytyy jatkoksi tämä minimivälit rokoteannosten välillä apusivu. Ja tämä minimiaika rokoteannosten välillä taulukko, siinä ei ihan kaikkia rokotteita ole, mutta perusrokotteet, keskeiset perusrokotteet tästä toki löytyvät. Niin tämä minimiaika rokoteannosten välillä, niin kannattaa muistaa tässä taulukossa, että todellakin sitten tämä kuukausimäärä, mikä täällä näkyy, niin siellä on erikseen niin kuin, tämä minimiaika ykkös- ja kakkosannoksen välille laitettuna ja kakkos- ja kolmosannoksen välille laitettuna. Eli tällä tavalla sitten pitäisi muistaa tulkita tätä taulukkoa, että tästä tulee jonkun verran välillä sekaannuksia, että mistä se oikeasti lasketaan se minimiaika. Mennään takaisin meidän esitykseen päin ja jatketaan matkaa. Ja kysymyksiä tulee myös näistä nopeutetuista aikatauluista. Ja nyt oikeastaan kysymys kuuluukin, että missä tapauksessa kannattaa noudattaa esimerkiksi tätä hepatiitti A ja B yhdistelmärokotteen eli Twinrixin ja erillisen hepatiitti B-rokotteen nopeutettua aikataulua. Ja meidän THL:n verkkosivullahan on mainittu näin, että tarvittaessa voidaan 16 vuotta täyttäneelle käyttää nopeutettua aikataulua 07 ja 21 päivinä, jolloin tarvittaisiin vielä 4. annos 12 kuukauden kuluttua ensimmäisestä tämän pitkäaikaisen suojan saamiseksi. Ja sitten tietysti pohditaan aina, että kenelle tätä kannattaa laittaa. Valtaosahan ei tarvitse välttämättä rokotuksia nopeutetulla aikataululla. Ja meille on tullut muun muassa nyt yksi ennakkokysymys, joka liittyy osittain tähän asiaan. Eli kysymys on tullut etukäteen juuri tästä Twinrix-rokotteesta. Asiakas on saanut Twinrix-rokotteen ensimmäisen annoksen 0 päivänä. Toinen annos oli pistetty 14 vuorokautta, eli kaksi viikkoa myöhemmin. Tässä oli liian myöhään hoksattu rokottamisen tarve ja liput oli jo ostettu ja henkilö ei halunnut pelkkää hepatiitti A-rokotetta. Hän tuli hakemaan 3. annosta noin 4 kuukautta ensimmäisen jälkeen, jolloin hänet on ohjattu laittamaan 3. kuitenkin vasta 6-12 kuukauden kuluttua ensimmäisestä. Ja kysymys kuuluu, olisiko kannattanut pistää 4 kuukauden kohdalla ja vielä 4. vuoden kuluttua, vai tämä 6-12 kuukautta ja tarkistaa 4. annoksen tarve hepatiittivasta-aineverikokeella.
Ulpu, mitä sä tähän niin vastaisit? No, tässä nyt on mun mielestä aika lailla tyyppiesimerkki myös siihen, että vastauksen saatettaisiin tarvita myös vähän lisätietoja ennen kuin voitaisiin niin kuin antaa ohjetta. Mutta se peruslähtökohta on kuitenkin se, että tavallinen matkailijahan ei tarvitse välttämättä tätä nopeutettua aikataulua tai sanotaan näin, että sitä valtaosa ei tarvitse sitä. Ja itse asiassa Eevalta mä kysyisinkin lähinnä nyt just sitä, että mitäs siinä niin kuin sen matkan kannalta ensinnäkin tulisi niin kuin vähän miettiä, matkojen kannalta, että ja kun nyt on oltu jo matkalla ja halutaan niin kuin täydentää se sarja, niin mitä sä ottaisit siitä niin kuin huomioon? Koska me voidaan mennä tässä nimenomaisesti aivan tällä perusohjella, että ei mitään ylimääräisiä annoksia tavallaan tarvita, että lähdettäisiin menemään. Ajatellaan, että nyt on saatu tietyt annokset ja jatketaan sarjaa siitä, mihin on jääty, ja käytetään niitä aikavälejä, mitä me äsken tuossa selitettiin minimiväleistä ja huomioimisesta ja tällaisista. Eli tavallaan mä lähtisin purkamaan tätä tästä, mutta mitä sä sanot sit siitä, että mitä kaikkea tässä kannattaisi ottaa huomioon? Että no tietysti lähinnä, että minkälainen matkailija, miten usein hän matkustaa, miten varman päälle tämän suojan kanssa halutaan pelata. Onko hänellä mahdollisesti jotain erityistä riskiä tiedossa, että hepatiitti B-riskihän liittyy matkailuun lähinnä pistettävien huumeiden käyttöön ja suojaamattomaan seksiin. Sitten tietysti se, että kuinka monta pistosta ollaan valmiit ottamaan, minkä ikäinen henkilö on, minkälaisia matkoja hän tekee, onko ne jotain tämmöisiä ihan lyhyitä turistimatkoja, vai liittyykö se työhön esimerkiksi, jossa voisi olla nimenomaan riski hepatiitti B:lle. Ja sitten myöskin se matkan kesto siinä mielessä, että jos ajatellaan ennen matkaa aloitettuna, niin jos tulee 2 viikkoa ennen matkalle lähtöä hakemaan esimerkiksi yhdistelmärokotetta, niin saako kuinka paljon suuremman lisähyödyn, että se annetaan sillä nopeutetulla, jos matkan kesto on 1 tai 2 viikkoa? Mm. Vai voiko ajatella, että myös esimerkiksi hepatiitti A kannalta ainakin lisähyötyä saadaan myös vaikka heti matkan jälkeen annettuna, että tämmöisiä asioita. Mm. Et siinä on monta asiaa periaatteessa just se, että jos sitten on käynyt niin, että on aloitettu, ajateltu aloittaa nopeutetulla sarjalla, ja tässä ei ole itse asiassa edes noudatettu ihan sitä nopeutettua sarjaa, ja jolloin tulee juuri näitä herännäiskysymyksiä, että minkä mukaan sitten lasketaan sitä seuraavan niin kuin annoksen aikaa, että milloin se pitäisi antaa. Ja mä voisin sanoa tosiaan tästä näin, että kun tässä oli myös se kysymys, että lähinnä se, että milloin se kannattaa antaa. No siitä me sanottiin, että tässä varmasti mentäisiin ihan sen perussarjan niin kuin mukaan, että ajatellaan nyt se, että 0 ja se 14 vuorokautta olisi ne 2 ensimmäistä annosta, ja sitten jatketaan, kuten jatkettaisiin sitä ihan normaalia perussarjaa. Ja näinhän tämä oli tainnut ohjatakin niin kuin sitä että annetaan se sillain 6-12 kuukautta siitä ensimmäisestä rokotteesta nyt se 3. annos. Ja sitten tämä toinen puoli, tarvitseeko tarkistaa niitä hepatiittivasta-aineita? Vasta-aineiden tarkistaminen on aika monimutkainen asia kaikkinensa, että mitä kaikkea siinä ja milloin sitä kannattaa tehdä. Että aika usein vasta-aineen tarkistamisessa tulee vaan niin kuin lisää kysymyksiä, että se ei välttämättä niin kuin onnelliseksi autuaksi tee. Ja vasta-aineen tarkistamisasiassa niin ei välttämättä se matka tai tulevat matkat ehkä ole se kaikkein kriittisin asia. Toki niitäkin täytyy miettiä, jos haluaa jotain suojaa varmistaa, mutta ennemminkin niin, että onko jotain muuta terveydentilallista syytä, että minkä takia esimerkiksi joku suoja olisi erittäin niin kuin tärkeää varmistaa, että se on aivan varmasti niin kuin tullut hyvä suoja siitä rokotussarjasta. Mutta hepatiitti B-rokote A ensinnäkin on ihan hirmuisen tehokas periaatteessa, jos puhutaan taas jälleen kerran terveestä matkailijasta. Tässä me ei ihan tarkkaan tiedetä, mikä on nyt tämän ihmisen ikä ja terveydentila ja näin poispäin. Mutta hepatiitti B-rokotussarjan saanut, sieltä nousee hyvät vasta-ainetasot yleensä. Niin sitten pitää muistaa, että kun annetaan rokotussarjoja, niin ei pelkästään se, että sieltä nousee vasta-ainetasot, niin sitten on myös tämä immunologinen muisti, eli me kuitenkin herätetään se immunologinen muisti, jolloin todennäköisesti tämä ihminen on sitten aika hyvässä suojassa saadessaan nyt tässä tämmöisen pikkasen modifioidun perussarjan. Eli siellä on monta asiaa, mitä siinä pitää muistaa, mutta varsinainen vastaus tuossa meidän mielestämme myös olisi näinkin niukoilla tiedoilla, niin olisi se, että todennäköisesti tässä voisi mennä aivan siis tällä, että mitään ihmeellisiä erillisiä annoksia nyt 4 kuukauden kohdalla ja sitten myöhemmin vielä 4. annosta tarjota, niin ei tarvittaisi tässä tapauksessa. No sitten kysymys epäselvistä rokotustiedoista eli rokotushistoriasta. Henkilö muistelee saaneensa jotain rokotuksia vuosia sitten ja rokotuskorttia ei löydy, eikä hän muista, missä rokotteita on annettu
ja nyt on matkalle lähtö, pitäisi kuitenkin saada jonkunlaiset rokotussuojat kuntoon. Ja nyt joudutaan sitten pohtimaan sitä, että miten toimitaan. Joo, eli meillä on tässä mahdollisuus käyttää tämmöistä muistisääntö nelosta apuna tähän tilanteeseen, että muistisääntö 4 kertoo meille, rokottamisen perussääntö kertoo meille, että rokotteelle ei ole semmoista yliannostuksen vaaraa samalla tavoin kuin joillakin lääkkeillä esimerkiksi. Vahingossa tai tarkoituksella niin kuin annettu ylimääräinen annos ei lisää vakavia haittavaikutusten riskejä. Toki tietysti, jos esimerkiksi annetaan vaikkapa jäykkäkouristusosion sisältäviä rokotteita kovin tiuhaan, niin kyllä totta kai voi tulla paikallisreaktioita ja tällaiset niin kuin voi olla suurempia paikallisreaktioita, tällaisia haittavaikutuksia voi tulla, mutta vakavia haittavaikutusriski ei kasva. Ja jos on epävarma, että onko rokotetta annettu vai ei, niin pääsääntö on yleensä aina se, että rokotetaan, että eikä tarvita niitä vasta-ainemäärityksiä, niin ne usein vaan sekoittaa tilannetta, että ei sellaisia tarvitse tehdä etukäteen ja varmistella sitä suojaa. Niistä on usein myös, se on kustannuskysymys myös, että tavallaan niin kuin, tämä on hyvä sääntö muistaa tämä, että mieluummin aina rokotetaan, kun ollaan rokottamatta. Eli jos on epävarmuutta suojasta, niin aina sitä suojan tehostamista voidaan tehdä. Ja tätä sääntöä voi soveltaa myös sellaisiin tilanteisiin, jos ei ole varmaa, onko esimerkiksi sairastettu tauti, jota vastaan rokotetaan. Että tavallaan niin kuin, moni sairastettu tautihan voi antaa niin kuin elinikäisen immuniteetin jotain tiettyä tautia vastaan tai sairautta vastaan, että ei enää toistamisen sairastu siihen samaan sairauteen, kuten esimerkiksi vaikka nyt tuhkarokko. Tauti on esimerkki sellaisesta. Mutta jos sitten on epävarma siitä, että onko se esimerkiksi tuhkarokkosuoja ajantasalla ja on lähdössä matkalle ja tietää, että menee, no melkein Suomen rajojen ulkopuolella ainahan pitäisi olla voimassa suoja, mutta menee jonnekin alueelle, missä tiedetään, että se riski sairastua on olemassa, niin mieluummin annetaan se MPR-rokote, joka kuuluu kansalliseen ohjelmaan ja on maksuton rokote kaikille. Eli tällä lailla ajatellen, eli tämä perustelu on tässä. Ja tosiaan tämä vastaus tähän tilanteeseen sitten, että jos on epäselvä rokotushistoria, niin tulee tästä ajatuksesta. Eli jos on epäselvää, että mitä on saanut, niin annetaan suojan kannalta nimenomaan ne kaikki keskeiset suojat, ja matkaillessa pitää miettiä sitten sitä, että kaikki se tavallinen perussuoja, mikä on Suomessa oltava kunnossa, niin sen lisäksi sitten myös ne matkailuun liittyvät, matkakohteeseen liittyvät erityiset suojaamisen tarpeet. Ja nyt mä muistutan tässä tilanteessa vielä siitä, että onkin erittäin tärkeää, että sitä rokotustietoa niin kuin tavallaan löydetään. Ja kun ihmiset ei usein muista itse, eikä heillä välttämättä ole tallessa asioita, eikä päässä muista, että milloin on viimeksi saanut vaikka jäykkäkouristustehosteen, niin se rokotusten kirjaaminen on hirvittävän tärkeää, että se on itse asiassa laissa määrätty, se on asetuksella määrätty, että miten rokotukset tulee kirjata sinne potilaskertomukseen. Ja sen lisäksi asetuksessa tällä hetkellä määrätään vielä siitä, että rokotettavalle annettavaan terveyskorttiin ja kansainväliseen rokotuskorttiin tai lapsuusien terveyskorttiin merkitään ne annetut rokotukset. Näin myös sitten rokotettava tai hänen vaikka huoltajansa, vanhempansa pystyy niin kuin miettimään, että hetkinen, tuossa on tuommoinen ja tuommoinen sarja aloitettu. Jos puhutaan vaikka matkailijarokotteista, niin on merkitty, että aloitettu, milloin on aloitettu vaikkapa hepatiitti B-rokotesarja tai joku muu rokotussarja, mikä on ollut jonkun matkan takia tarpeellinen. Ja sitten kun näissä usein on sarjoissa kyse sitä, että annetaan nolla annos vaikka kuukauden päästä seuraava, ja sitten seuraava annetaankin vuoden päästä, se saattaa jo unohtua matkan varrella, että hei, mun pitäisikin hakea tämä rokote. Ja tosiaan, niin, että se on tärkeää, että sitä kirjaamista olisi, ei pelkästään sinne potilastietojärjestelmiin, vaan myös sitten sinne rokotettavalle annettavan kortti. No nyt sitten, jos ei ole kortit tallessa ja ei muista, mitä rokotteet on saanut niin on vaikka asunut monessa eri kunnassa tai rokotuksia on annettu sekä työterveyshuollossa että yksityisellä asemalla ja sitten jotain iän aikaa sitten annettuja perusrokotusarjoja, niin ei muista. Niin silloin onkin tietysti vähän hankalampi hetki, koska meillä ei tällä hetkellä nyt Suomessa ole mitään tämmöistä yhtä keskitettyä paikkaa, mistä löytyisi tämä tieto, koska Suomessa on kunnissa ja terveyskeskuksissa niin hyvin erilaisia potilastietojärjestelmiä ollut olemassa ja näin poispäin, niin ei kaikkea ole sitten aina välttämättä, ja varsinkin jos mennään oikein vanhaan aikaan, niin ei edes löydy sähköisestä tiedostosta, vaan että mennään paperiarkistojen puolelle. Ja joskus se rokotustietojen metsästäminen on hirmuinen työn takana, että lähtee soittamaan eri kuntiin ja miettiä, että mistä mä nyt tiedän, että mitä mä oon saanut, ja ei äitikään nyt muista. No ehkä, jos äiti on ja isä on niin kuin tietoisia asioista, niin saattavat muistaa, että juu, sä sait kaikki kansallisen rokotusohjelman rokotuksen. No mikä se on sitten ollut se kansallinen rokotusohjelma silloin, kun sä olit pieni? Että tavallaan siellä on monta semmoista asiaa, jotka tekee
tästä vähän haasteellisen, eikä ole tosiaan semmoista ihan keskitettyä sivua. Ja kun se kansallinen ohjelma on muuntunut vuosien saatossa moneen kertaan, niin se tavallaan, että esimerkiksi jonnekin verkkosivulle niin kuin semmoisen monimutkaisen palapelin laittaminen, niin se on aika hankalaa. Mutta yksi pieni apukeino meillä on olemassa, jota voi vähän käyttää. Ja se on tämmöinen tuolla meidän rokottaminen verkkosivulla, ja näytän taas tästä, miten pääsee näkemään tämmöisen yhden pienen apukonstin, joka joissain tietyissä tilanteissa auttaa. Ja meillä on täällä kansallinen rokotusohjelma, osio, ja painan siitä, ja lähden hakemaan tällaisen kohdan kuin rokotusohjelman historia sieltä valikosta. Ja täällä rokotusohjelman historiataulukkoon on kerätty nyt rokotteittain, että milloin niitä on edes ylipäätänsä aloitettu Suomessa antamaan jotakin rokotetta tai komponenttia. Alkuunhan joistakin rokotteista oli tämmöisiä yksittäisiä rokotteita olemassa, ja nykyään on näitä yhdistelmävalmisteita tullut paljon matkaan mukaan. Mutta sitten jos ajatellaan vaikkapa nyt tätä MPR-tautien esimerkkejä ja rokottamista MPR-tauteja vastaan, niin meitä löytyy täältä, että minä vuonna on aloitettu meillä rokottamaan tuhkarokkoa vastaan, sikotautia ja vihurirokkoa vastaan. Ja milloin tuli sitten varsinainen se MPR-rokote yhdistelmävalmiste käyttöön, eli kansalliseen ohjelmaan, niin ja sehän tuli vuonna 1982. Ja miten sitten on vielä vähän tehty semmoista lisärokottamista siellä, että keillä niin kuin voisi olla vaikka sitä suojaa sitä MPR-tauteja vastaan ja minkä verran olisi voitu antaa rokotteita. Tämä on vähän tämmöistä palapelin tekemistä ja palapelin kokoamista, mutta tästä löytyy jonkunlaista osviittaa terveydenhuollon ammattilaisille ja näin. Hyvä, mutta se on semmoinen osio, että siinä se tärkein asia on, että jos joku suoja sitten jollain tavalla niin kuin miettii, että onko joku suoja olemassa vai ei ole ja tarviiko jotain rokotetta, niin sitten mieluummin rokotetaan, kun ollaan rokottamatta. Palataan takaisin meidän esitykseen. Ja kysymys koskee nyt rokotteiden keskinäistä tai ristikkäistä käyttöä, miten sen haluaakin sitten ilmaista. Mutta esimerkiksi jos henkilö on saanut vaikka matkaa varten tai tarvitsee matkaa varten rokotuksia. Hän on saanut hepatiitti A-rokotuksen 4 vuotta sitten. Nyt hän on lähdössä matkalle Aasiaan ja haluaa suojan myös hepatiitti B:tä vastaan. Tämähän on aika usein tulee eteen, että monille on aloitettu ne hepatiitti A-rokotukset ja sitten jossain vaiheessa ihmiset haluavat myös sen hepatiitti B-rokotuksen. Ja tähän liittyen tulee myös usein kysymyksiä, eli miten toimitaan. THL:n suositus, aikaisemminhan me sanottiin, että jatketaan sillä, milloin on aloitettu. Että jos on aloitettu A:t, niin jatketaan A:t A:na ja sitten B:t B:nä. Mutta nyt siellä meidän rokottaminen sivustolla on myös tällainen suositus, jossa todetaan, että jos henkilö tarvitsee suojaa molempia viruksia vastaan ja rokotussarja on aloitettu yksittäisellä hepatiitti A- tai B-rokotteella, niin voi jatkaa sarjan loppuun hepatiitti A- ja B-yhdistelmärokotteella. Ja tässä kannattaa kuitenkin ottaa huomioon se, että ja muistaa, että näissä on vähän eri määrä tätä niin sanottua vaikuttavaa ainetta, eli antigeenia. Eli esimerkiksi Twinrix hepatiitti A- ja B-yhdistelmärokotteessa on puolet vähemmän sitä hepatiitti A-antigeenia kuin erillisessä hepatiitti A-rokotteessa. Ja lapsille on olemassa vielä erillinen valmiste. Mutta taas niin kuin Twinrixissä on yhtä paljon tätä hepatiitti B-antigeenia kuin erillisessä hepatiitti B-rokotteessa. Ja näytän nyt tässä ihan vaan nyt sitten pikaisesti, että mistä löytyy vaikka sitten tämä ohjeistus tähän asiaan liittyen. Menen takaisin taas tänne meidän rokottaminen sivustolle. Ja siellä yläpalkissa löytyy kohta rokotteet, painan siitä. Ja sen jälkeen meille aukeaa sinne vasempaan reunaan rokotelistaus. Näytän tässä samalla vähän sitä, että ihan puhtaasti matkailuun liittyvien rokotteiden niin kuin tieto löytyy myös tämän rokotesivuston kautta niin, että sinne on kerätty nämä matkailuun liittyvät rokotteet ja nämä linkit vievät matkailijan terveysoppaaseen. Mutta sitten meillä on ristikkäin tietysti myös osittain sellaisia rokotteita, joita käytetään vaikka rokotusohjelmassa ja ovat hyvin tällaisia, niin kuin, tai ovat sellaisia rokotteita, joissa meiltä löytyy kahdesta paikkaa tietoa. Ja tähän rokottaminen sivustolla nyt sitten tämä hepatiitti A-rokotteet,
B-rokote ja sitten erikseen vielä on oma simusa hepatiitti A ja B-rokote valmisteesta, eli tästä yhdistelmä valmisteesta. Ja täältä tätä sivua painamalla tai klikkaan tästä tämän yhdistelmärokotteen valmisteen sivun auki ja menen rullailen tätä kohtuullisen pitkää sivua pitkin alaspäin, niin pääsen tänne rokottaminen kohtaan, jossa todetaan juuri tämä vastaus, minkä Eeva tuossa ja ohje, THL:n ohje, mikä Eeva sanoi, että näinkin voidaan tehdä. Ja palataan taas takaisin meidän esitykseen. Ja sitten kysymys kuuluu seuraavaksi, että tarvitseeko hepatiittirokotuksia tehostaa? Et jos matkailija on esimerkiksi saanut jo 2 annosta hepatiitti A-rokotetta, tai esimerkiksi 3 annosta hepatiitti A ja B yhdistelmärokotetta 20 vuotta sitten, tarvitaanko tehosteita? Ja nykytietämyksen mukaan 2 hepatiitti A-rokoteannoksen jälkeen ei tarvita tehosteita, sillä rokotussuoja on tämänhetkisen tiedon valossa elinikäinen. Mutta sitten myös useasti kysytään, että tarvitseeko niitä hepatiitti B-vasta-aineita sitten sen rokotuksen jälkeen mitata. Et jos tavallinen matkailija on saanut 3 hepatiitti B-rokotetta, niin pitääkö selvittää laboratoriotutkimuksen, että hän on saanut suojan tämän perusrokotussarjan jälkeen hepatiitti B:tä vastaan? Joo, tästä me pikkasen tätä vähän jo tuossa meille tulleen ennakkokysymyksen niin kuin osalta pikkasen jo valotettiin tai vähän sivuttiin. Eli oli nyt kyse sitten matkailijasta tai matkailun takia annetusta vasta rokotteesta tai sitten muusta syystä annettavasta hepatiitti B-rokotuksesta, niin suojaa ei tarvitse niin sanotusti ihan rutiininomaisesti tarkistaa kaikilta. Että nämä on todella nämä hepatiitti B-rokotteetkin, niin niillä on hyvin hyvä teho ja ne on tehokkaita tuottamaan niitä vasta-ainetasoja ja nimenomaan suojaavan vasta-ainetasonkin, niin ne tuottavat 95% rokotetuista. Ja enemmän meillä sitten on tietoa nimenomaan tästä asiasta, niin että tarvitseeko rokotussarjan jälkeen tarkistaa sitä suojan tasoa, niin nimenomaan siellä hepatiitti B-rokotesivulla, mutta pääsääntö on, että harvoin näytän jälleen, miten tämä vastaus löytyy, ja pääsääntö sitten on, että matkailutilanteessa tai matkailurokotuksena annetun sarjan jälkeen harvoin tarvitsee sitä suojaa tarkistaa. Menen nyt takaisin tässä, nyt näette myös tämän sivun ominaisuuden siinä, että olen äsken ollut jo täällä sivulla hepatiitti A ja B-rokote, niin takaisinhan tänne rokotelistaukseen, kaikkien rokotteiden listaukseen pääsee joko täältä ylhäältä painamalla täältä menemällä tätä murupolkua pitkin takaisinpäin tai sitten ihan rokotteet sana yläpalkista, niin 2 reittiä pääsee takaisin tähän rokotteet perussivulle. Ja täällä sitten menen täältä hepatiitti B-rokotesivulle. Nyt olisin päässyt tuolta sivulinkistä myös, että meillä on, koitamme tehdä lisää ja lisää linkkejä tänne sivulle, jolloin navigointi täällä helpottuu ja meneminen toiselta sivulta toiselle helpottuu. Mutta nyt olen siis hepatiitti B-rokotesivulla perussivulla, joka on myös erittäin pitkä ja tähän rokotteeseen liittyy myös alisivuja, niin rullaan jälleen tätä alaspäin täällä ja kun riittävästi rullaan, kun tämä on pitkä sivu, niin pääsen tämmöiseen kohtaan, että pitääkö vasta-aineita mitata vai ei. Ja täällä on tämä sama asia, että suojaa ei tarvitse rutiininomaisesti tarkistaa kaikilta. Että ennemminkin sit siinä suojan tarkistamisen tarpeessa niin kuin muut syyt määrittää sitä, että milloin se suoja olisi niin kuin tärkeätä varmistaa. Ja jälleen muistutan sitä, että kun annetaan rokotteita, niin pelkkä vasta-ainetasoihin tuijottaminen ei aina anna kaikkia vastauksia, vaan rokotteilla herätetään myös immunologinen muisti varsin tehokkaasti ja suojaa sitten saattaa olla niin kuin myös tämän immunologisen muistin puolesta. Näin, eli tämä oli vastaus oikeastaan siihen. Mutta minulla olisi tässä sen verran kommenttia, että myöskin näistä vastaiden mittaamisesta tulee jonkun verran sellaisia kysymyksiä, että jos on rokotettu
mitattu joskus ja sitten vaikka useamman vuoden päästä on mitattu ne vasta-aineet ja mietitään, että onko suojaa. Ja silloinhan useasti saattaa käydä niin, että ne vasta-aineet ei enää ole niin sanotusti suojaavalla tasolla. Eli tässä on varmaan merkitystä sille, että milloin ne vasta-aineet sitten tutkitaan, jos niitä tutkitaan. Myös sekin kyllä. Ja sitten tietysti, että jos nyt sitten oltaisiin jo menty tekemään mittaus ja ei ole suojaavalla tasolla, niin sen jälkeen aina mietitään juuri sitä, että no immunologista muistia varmasti on, mutta sitten toisaalta niin sitten pelaa kyllä se, että pitää miettiä, että mitkä ne on ne riskit niin kuin sairastua. Jos mä ajatellaan nyt matkaa, että matkailija, että minkälaista matkaa hän tekee ja tota niin, muita näitä tämmöisiä terveydentilaan, omaan terveydentilaan liittyviä asioita tai onko muita riskitekijöitä siellä, että milloin pitäisi niin kuin miettiä sitten sitä, että jos suojat on katsottu ja tarvitaanko sitä jatkuvaa, pysyvää suojaa sitten, jos niin kuin näyttäisi tämä vasta-ainetasot on mitattu ja ei osata tulkita niitä. Se on usein aika semmoinen metikkö ja viidakko myös niin sanotusti, mutta kuten sanoin, niin hepatiitti rokotteilla ylipäätänsä, niin niillä on varsin hyvä suoja ja varsin pitkästä suojastahan me tällä hetkellä niin kuin puhutaan ylipäätänsä näiden suojien osalta, että edelleen niin kuin, nämä on tämmöisiä apuvälineitä, me ei voida niin kuin verkkosivuille esimerkiksi laittaa kaikkea mahdollista niin kuin vastausta valmiiksi jokaiseen erityiseen erilaiseen tilanteeseen, mutta täältä löytyy tämmöistä perusrankaa, minkä perusteella voi ajatella sitten erilaisissa tilanteissa toimivansa. Palataan takaisin sinne esityksen puolelle. Sitten on kysymys liittyen rokotteiden samanaikaiseen antamiseen. Eli kuinka monta rokotusta matkailijalle voi antaa samalla kertaa? Useasti on tilanteita, että lähdetään aika nopeasti ja voidaan lähteä hyvinkin eksoottisiin olosuhteisiin ja tarvitaan sitten useita rokotuksia samalla kertaa. Vastaus löytyy muistisäännöstä 5. Eli jos ajatellaan, että elimistö kestää usean eri rokotteen antamisen samaan aikaan, käytännössä kattoa ei ole. Eli me voidaan antaa tarvittaessa samalla kertaa niin monta rokotusta kuin on tarvetta. Ja toinen kysymys, jota usein esitetään, liittyy tähän eri rokotteiden antamiseen keskenään, että mitä sitten, jos tarvitaan antaa paljon rokotuksia, niin mitä rokotuksia voi antaa sitten samanaikaisesti ja pitääkö niiden välillä pitää jotain välejä. Niin jos otetaan vaikka esimerkiksi, että matkailijoille on suunniteltu annettavaksi useita, esimerkiksi vaikka hepatiittia A ja B rokote ja MPR-rokote, keltakuume ja vaikka meningokokkirokotukset. Niin sitten pitäisi miettiä, että miten näitä voi antaa keskenään. Ja kaikki nämä edellä mainitut rokotukset voi antaa samalla kertaa, mutta jos esimerkiksi tämä keltakuume ja MPR-rokote pitäisi antaa samalle henkilölle tai vaikka sinne vielä vesirokkorokote esimerkiksi, vaikka se ei ole varsinainen matkailijan rokote aina, niin ne on eläviä heikennettyjä virusrokotteita, niin silloin ne pitää antaa keskenään joko samalla kertaa tai niiden keskenäinen väli tulisi olla vähintään 4 viikkoa. Mutta sitten kaikkia muita rokotuksia, esimerkiksi edellä mainittuja rokotuksia, voi antaa sitten joko samanaikaisesti tai millä aikavälillä tahansa näihin toisiinsa nähden. Ja rokottamisen muistisääntö 3 antaa perusteet tälle. Eli eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältäviä rokotteita tulee antaa keskenään joko samanaikaisesti tai vähintään 4 viikon välein. Poikkeuksena on sitten, että jos esimerkiksi pikkulapsille annettava tämä suun kautta annettava rotarokote ja sitten matkailuun liittyvä suun kautta otettava lavantautirokote. Et niiden kanssa ei ole mitään rajoituksia, että voi antaa muita rokotteita miten vaan. Ja ehkä nyt sellainen pieni poikkeus vielä matkailuun liittyen, että mikä on sellainen suositus, että lavantauti ja kolerarokote, niin jos ne on molemmat tämmöisiä suun kautta otettavia rokotteita, niin mielellään ei samana päivänä, jos mahdollista. Eli vaikka meillä on näitä rokottamisen muistisääntöjä, niin kyllä niissäkin näitä poikkeuksia on ja jossain vaiheessa varmasti myös käymme taas näitä läpi täällä asiantuntijoiden voimia. Jatkuvasti tulee uusia rokotevalmisteita ja uutta tietoa myös niistä valmisteista, jotka on pitkään ollut markkinoilla, jolloin sitten tulee aina näitä, että ahaa, tämä menee nyt esimerkiksi suun kautta ja toi toinen on nyt elävä heikennetty rokote, joka pistetään ja sitten siellä voi ollakin niin, että ei ole niin enää
tarkkoja ne välit, mitä ennen oli. Eli tätä muistisääntöä on jo niin kuin vähän rukattu, että laitettu näitä poikkeuksia tänne. Ja siis kyllähän tämä 4 viikkoakin, se on vähän veteen piirretty viiva. Että totta kai käytännön tilanteessa, jos olisi käynyt, niin olisi saanut niin kuin jo yhden elävän heikennetyn rokotteen. Ja sitten huomataan, että esimerkiksi keltakuumen rokote on jäänytkin antamatta, eikä ole kulunut ihan 4 viikkoa. Niin totta kai sitten joutuu pohtimaan taas sitä, että kumpi on järkevämpää, rokottaa vai jättää rokottamatta. Niin, jos matka on tulossa niin, eteen ja pelivaraa ei hirvittävästi niin olisi. Ja tietysti aina pitää muistaa, että meillä on rokotteillakin tämmöiset aikataulut niin kuin just matkaanle lähtöön suunnittelussa, että tavallaan niin kuin, että ne pitäisi tiettyyn aikaan jo ennen edeltävästi saada, jotta niistä olisi paras mahdollinen suoja sitten siellä matkalla. Mutta tämähän on sitä arkipäivää, että monasti nämä jää hirveän viime tinkaan ja silloin joudutaan vähän ehkä joissakin aikatauluissa sitten niin kuin miettimään, että mikä on sitten järkevin mahdollinen valinta juuri sillä hetkellä. Ja tässä nyt tämä on asia, josta hyvin paljon tulee kyllä kysymyksiä. Tämä ei ole kieltämättä kauhean yksinkertainen, kun pitäisi tietää kaikkien rokotteiden, mitä ne sisältää, onko ne minkä tyyppisiä rokotteita ne on. Niin mistä löytyisi tietoa sitten näistä eri rokotetyypeistä ja rokotteiden koostumuksesta? Joo. Näytän nyt taas tuolta meidän verkkosivuiltamme, että miten rokottaminen sivustolta saa tämmöistä perustietoa. Ja siellä rokottaminen sivustolla, niin sitä rokotteiden erityistä koostumusasiaa on itse asiassa muutamassakin kohtaa. Ja jos me täältä rokottaminen sivustolta näytän ihan ensimmäiseksi reitin vaikka niin, että jälleen kerran kun olemme täällä rokotteet -osiossa, painan nyt tuolta yläpalkista, niin jokaisen rokotteen osalta kun menee rokotekohtaiselle sivulle, menen tässä nyt vaikka MPR-rokotteen kohtaan, painan siitä, niin jokaisen rokotteen kohdalla, joka täällä rokottaminen sivustolla esitellään, niin siellä on sivuston rakenteessa mukana rokotekohta, eli ihan se nyt tässä tapauksessa MPR-rokote, ja täällä lukee sitten se sisältö. Ja siellä esimerkiksi MPR-rokotteen kohdalla selkeästi lukee, että sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia. Ja myös muu koostumus toki tietysti esitellään siellä. Sitten joidenkin rokotteiden osalta, joita ei nyt löytynyt sit täältä, palaan takaisin tähän rokotteet -pääsivulle, niin joidenkin rokotteiden osalta, jotka esitellään vain täällä matkailijan terveysoppaassa, niin kyllä sielläkin sivuilla lukee, että onko siellä nyt eläviä viruksia tai pöpösiä taudinaiheuttajia, eläviä heikennettyjä vai ei. Ja sitten on vielä täällä, olen rokotte -pääsivulla, eli olen nyt siellä rokotteet -kohdassa ja pääsivulla, ja kun täällä on paljon rokotteita, niin nyt joutuu rullaamaan vähän alaspäin, ja vasemmasta reunasta löytyy kohta kaikkien rokotteiden jälkeen löytyy kohta rokotteiden koostumus, painan siitä. Ja sitten tulen tällaiselle sivulle, jossa on 4 eri alisivua, eli siellä kerrotaan tarkemmin rokotteiden koostumuksesta, ihan ylipäätänsä vaikuttavista aineista, miten ne toimii, apuaineista, tuotantoprosessin jäämistä. Ja alimpana nyt tässä valikossa on rokotetyypit, painan siitä. Ja pääsen sieltä nyt sitten rokottaminen sivuston olevaan tämmöiseen sivuun, jossa kerrotaan erilaisista rokotetyypeistä. Ja tähän on kerätty tälle sivulle useampi taulukko. Ja nämä rokotteethan voidaan jakaa juuri tietyllä tavalla tyyppeihin sen mukaan, että sisältääkö ne eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, jotka mainitaan tässä ensimmäisessä laatikossa, vai ovatko ne rokotteita, jotka eivät sisällä eläviä taudinaiheuttajia. Ja siellä on sitten 3 erilaista laatikkoa sen mukaan, että minkä tyylisiä nämä rokotteet, jotka eivät sisällä eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, niin 3 laatikollista niitä. Täällä ei ihan kaikkia rokotteita välttämättä ole, mutta keskeiset ja kaikki rokotusohjelman rokotteet ehdottomasti siellä on mainittuna. Ja sitten olemme aina pyrkineet pitämään tämän eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältävät rokotteet taulukon ajantasalla, koska eläviä heikennettyjen rokotteiden antamiseen liittyy muun muassa näitä vähän erilaisia asioita vasta-aiheista ja puntaroinnista, milloin rokotetta voi antaa, ei voi antaa, onko jotain erityistä, mikä pitää huomioida. Eli tällä tavalla sitä tietoa rokotteiden, niin kuin, että minkälainen rokote milloinkin on kyseessä, niin saa näiltä sivuilta. Palataan takaisin meidän esitykseen. Eli nyt me on käyty oikeastaan tässä hyvin niin kuin tavallaan tämmöisiä
aika tavallisia kysymyksiä, joita tulee jo, esimerkiksi vaikka tänne matkailuterveysneuvonnan puhelimeen, missä Eeva on yhtenä vastaajista. Ja me ollaan käsitelty nyt näitä kysymyksiä esimerkkejä siinä valossa, että miten niin kuin jossakin tilanteessa voi päätöksentekoa tehdä vaikka rokottamisen muistisääntöjen, perussääntöjen avulla tai poikkeamat rokotusohjelmasta asioita vähän, tai jos on poikettu jostain aikataulusta, me on käsitelty vähän sitä juuri muistisääntöjen perusteella esimerkiksi. Nyt me siirrytään sitten oikeastaan käsittelemään vähän enemmän vielä ihan matkailurokotusasioita, ja me on otettu tähän nyt esimerkiksi aivan tarkoituksella keltakuumen rokote, koska se on nyt juuri sellainen rokote, joka sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia. Ja nyt Eevalta mä vähän niin kuin kyselenkin tässä ihan tämmöisen, että milloin ja missä sitä keltakuumen rokotusta sit oikein tarvittaisiin? Että mitä varten, minkälaista matkaa? Matkailijan terveysoppaassahan on siellä keltakuumeartikkelissa tällainen karttakuvat, joissa näkyy ne alueet maailmassa, jossa sitä keltakuumetta esiintyy. Eli se on käytännössä päivän tasan Afrikkaa ja Etelä- ja yksi Väli-Amerikan maista muistaakseni. Ja ne on luokiteltu, siis tässähän on käytetty ihan WHO:n lähdettä, eli se on ihan tämmöinen kansainvälinen linjaus näissä luokituksissa. Ja ne on jaettu alueisiin, tämä tämmöinen tumman vihreä alue, joka on suurimmassa osassa näistä maista, niin tarkoittaa sitä, että keltakuumen riski on huomattava ja rokottamista suositellaan aina. Sitten on näitä ruudutettuja alueita joidenkin maiden kohdalla, jossa sitten ajatellaan niin, että riski olisi sen verran pieni, että rokotusta ei yleensä tarvita. Sitä harkitaan yli viikon oleskeluun maaseudulla. Ja tietysti sitten, jos on vasta-aiheita, niin täytyy miettiä vielä tarkemmin. Ja valkoinen alue tarkoittaa tietysti sitä, että rokotusta ei tarvita. Ja tämä keltakuumehan on tämmöinen hyttysten levittämä vakava virustauti, joka on tämmöinen verenvuototautityyppinen tauti ja usein johtaa kuolemaan. Ja sen takia tämä on oikeastaan ainoa rokote maailmassa, jossa vaaditaan tällainen kansainvälinen rokotustodistus, eli niin sanottu tämmöinen keltainen kortti, jonka jokainen ehkä matkailurokotuksia antava tietääkin. Ja näitä kansainvälisiä rokotustodistuksia, niin niitä voi tilata Editasta. Ja sitten tähän, kun keltakuumerokotus kyseiselle henkilölle annetaan, niin sitten siinä täytyy olla tämä keltakuumekeskuksen leima, eli Yellow Fever Vaccination Center Finland täältä. Se on aina maan nimi siinä, ja sitten siinä keskellä on numero. Ja sieltä matkailijan terveysoppaasta löytyy lisätietoa vielä sitten, että mistä näitä kortteja ja leimasimia esimerkiksi tarvittaessa sitten voi tilata. Eli ne paikat, jotka voi antaa muitakin rokotuksia, niin tietysti voi antaa myös keltakuumerokotuksia. Ja sitten tähän liittyy myös erilaisia muita tämmöisiä, mistä on vähän semmoista epäselvyyttä tai tämä informaatio jonkun verran muuttuu aina tämän keltakuumerokotusten osalta. Se on totta, joo. Mä niin kuin mietin just tätä todistusasiaa, niin tavallaan niin kuin on ollut sitä, että mitkä maat niitä vaatii tosiaan ja miten se todistus, kuinka on se voimassa ja kuinka on se rokotus tavallaan niin kuin voimassa. Eli käydään näitä vähän, jos Eeva valottaa meille. Joo, eli tässä on nyt kaksi asiaa. Tietysti totta kai, jos mennään keltakuumeriskin alueelle, suuren riskin alueelle, niin oman suojan kannalta on tärkeää, että rokotus on otettu. Sitten on nämä todistusvaatimukset. Voi olla maita, joissa on riski, mutta välttämättä Suomesta menijöiltä sitä todistusta ei vaadita, mutta toki siis rokotus on hyvä olla. Ja sitten taas tosiaan, että on olemassa tämä oma suoja ja sitten sen lisäksi on nämä todistusvaatimukset. Ja WHO:n mukaanhan jo yksi annos keltakuumen rokotetta antaa elinikäisen suojan tautia vastaan, eikä tehostetta tarvita. Mutta tämmöinen kansainvälinen terveyssäännöstö astuu tältä osin voimaan tämän vuoden heinäkuussa. Ja maathan ilmoittaa aina vuosittain WHO:lle, että minkälaisia rokotusvaatimuksia tai rokotustodistusvaatimuksia heillä on. Ja nyt jo osa maista noudattaa tätä ohjetta, että jos on kerran rokotuksen saanut, niin se riittää. Mutta sitten on osa maista, jotka ei ole vielä ilmoittanut mitään siitä tehosten välistä tai on ilmoittanut, että tehosteannos on otettava, jos edellisestä on kulunut 10 vuotta. Ja meidän matkailijan terveysoppaan maittaisessa luettelossa on mainittu aina näiden maiden kohdalla, jos se elinikäinen suoja riittää.
jos siellä ei ole mitään mainintaa todistus- tai tehosterokotuksesta tai puhutaan tästä 10 vuodesta, niin toistaiseksi noudatetaan sitä 10 vuoden sääntöä. Joo, eli sitten tosiaan niin nämä sähköiset työkalut vaan käyttöön ja varmasti siellä monella ovatkin jo käytössä, eli matkailijan terveysopas löytyy tämmöisenä sähköisenä muotona ja sieltä saa paljon tietoa. Ja juuri tämä keltakuumerokotus asia on semmoinen, missä sitä tietoa löytyy nimenomaisesti sieltä matkailijan terveysoppaan puolelta, että varsinaisesti sitä rokottaminen sivustolla ei ole keltakuumerokoteasiaa, mutta sieltäkin pääsi siis linkin avulla tänne keltakuumerokoteasioihin sinne matkailijan terveysoppaaseen. Ja meillä on semmoisia, kun me puhuttiin äsken, että tämä keltakuumerokote on tämmöinen eläviä, heikennettyjä, taudinaiheuttaja sisältävä rokote, niin siinä on semmoisia erityisiä asioita, mitä pitää niinku miettiä, punnita sen mahdolliset haittavaikutus suhteessa siitä aikaansaavettiviin hyötyihin. Ja erityisesti silloin, jos vaikkapa on kyse sellaisesta henkilöstä, jolloin se rokotettava vastustuskyky on heikentynyt vaikka sairauden tai sitten sen sairauden hoidon vuoksi. Ja samoin myös rokotettava, jos se on yli 60-vuotias, niin silloin me tiedetään, että iän mukana niin kun tämä elimistön puolustusjärjestelmä alkaa vähän heikentyä ja silloin aina niin kun myös voidaan ajatella näin, että ikäihmiselle rupeaa tulemaan niitä perussairauksia, matkaa voi olla jo lääkityksiä, jotka vaikuttaa siihen puolustusjärjestelmään. Eli jos on niinku semmoinen mistä tahansa syystä niinku tavallaan ajatus ja epäily, että elimistön puolustusjärjestelmä on heikentynyt, niin silloin juuri tämmöistä elävää heikennettyä taudinaiheuttajaa sisältävää rokotetta, niin silloin pitää puntaroida tarkemmin, että voiko sitä antaa vai eikö voi. Mutta tästä täytyy sitten siinä puntarin toisella puolella aina muistaa miettiä se, että hetkinen, ihminen on nyt päättänyt, että hän nyt lähtee tänne. Tietysti aina voidaan miettiä, että jos on immunipuutteinen tai muita syitä, miksi ei nyt voisi niin kuin esimerkiksi ottaa tämmöistä rokotetta, niin aina voisi miettiä myös näin päin, että pitää miettiä se, että kannattaako sitten ylipäätänsä lähteä sellaiselle matkalle ja voiko matkakohde olla joku muu, ettei mennä juuri sinne isolle riskinalueelle. Sillä verrattuna siihen, että kohtaa sen elävän heikennetyn viruksen sieltä rokotteen kautta, niin vielä isompi ja paljon mittavampi riski totta kai on sitten, että jos matka kohdentuu sellaiselle alueelle, missä törmää tähän oikeaan aitoon taudinaiheuttajaan ja jos matkan luonne on sellainen, että riski törmätä niin kuin siihen taudinaiheuttajan on suuri, niin silloin se voi painaa sitten puntarikupissa taas toisten päin. Eli tämä on niin kuin sellainen esimerkki siitä, että milloin pitää miettiä, että rokotetaanko vai eikö. Ja jos ajatellaan tämän päivän ikäihmisiä, jotka matkustaa paljon, no kukaan nyt on ikäihminen, mutta joka tapauksessa, niin että jos ajatellaan nyt tämmöisiä rajapyykejä 60-65 tai vähän siitä vanhempia, mitä iäkkämpi on, niin sen heikempihän se puolustusjärjestelmä on ja tavallaan sitten kasvaa ne omanlaiset riskit vaikkapa juuri tämän keltakuumerokotteen niin kuin suhteen, niin sitten tietysti voidaan ajatella näin, että nykyään valveutunut ihminen, niin voisi ajatella, että hoitaa tämän asian kuntoon jo sitten ennen kuin tulee 60-vuotiaaksi, että muistaa, että jos ajattelee niin kuin matkailla siellä niin safareilla Afrikassa tai Aasiassa reissata sitten, kun sitä aikaa niin sanotusti olisi, niin kannattaisi ottaa se keltakuumerokotus jo ajoissa. Eikö tämä ole se ajatus ja idea tässä? Ainoa, että Aasiassa sitä ei tarvita. No siellähän sitä ei tarvita. Mutta Eva korjasi. Afrikan safareille monta kertaa iäkkäät ihmiset haluaa lähteä. Ja tietysti sitten, jos on samoin, niin kuin tuli aikaisemmin esille, että jos on jotain tämmöisiä, aloitetaan jotain immunosuppressia lääkityksen, tietysti olisi hyvä, jos ne tämäkin olisi ehditty antaa ennen sitä niin kuin tulevaisuutta ajatellen, vaikkei sitä yksittäistä matkaa ajatellen. Tämä on ihan harvinaisen totta, että nimenomaan just, että jos mä ajatellaan, nykyään hyvin nuorillekin aloitetaan näitä elimistön puolustusjärjestelmää heikentäviä lääkityksiä ja vaikkapa on reuma perussairautena tai joku muu sairaus, mikä on aloitettu joku pitkäaikainenkin lääkitys, niin aina ennen jo sitä tilannetta niin pitäisi niin kuin välkkyä sitten terveydenhuollon ammattilaisella tai hoitavalla lääkärillä mielessä, että hetkin ennen, että pannaan nyt ainakin perusasiat kuntoon rokottamisesta jo ennen kuin aloitetaan rankkoja hoitoja. Ja
Meillä oli tässä vielä listalla nyt, että missä pitäisi sitten puntaroida tätä keltakuumerokotusasiaa, hyötyjä ja mahdollisia haittavaikutuksia, niin suositushan on, että sitä rokotetta annetaan vasta siitä 6 kuukauden iästä lähtien. Ja kyllä tämä pienten lasten ikäasia on yksi hyvin tärkeä, mitä ylipäätänsä matkailussa olisi varmaan hyvä aina miettiä ja harkita, että tuleeko sitten, että kannattaako lähteä varsinkaan pitkille tai eksoottisille matkoille tai näin, niin aivan pienen lapsen kanssa, jolla esimerkiksi ei ole ehditty antaa iänmukaisia vaikka perusrokotussarjoja, että tämä on ehkä semmoinen kysymys, mikä vielä törmätään, ja Eevalla tästä kantapään kautta kokemusta sillä lailla, että hän näitä puheluita sinne matkailuterveysneuvonnan puhelimeen varmasti saa, että miten tehdään ja voiko tihentää jotain sarjaa ja muuta. Mutta palataan vielä tähän keltakuume-asiaan sen verran, keltakuume-rokote-asiaan, keltakuumeeseen ja sitten ylipäätänsä, että mikä se on tilanne, jos meillä olisi tämmöinen erityisasia, että jos on raskaana oleva tai imettävä ihminen, niin sitten miten tämä keltakuumerokote silloin, kun se sisältää nyt näitä eläviä heikennettyjä, ja meillä on semmoinen tietynlainen asia, että raskauden aikana esimerkiksi ei mielellään totta kai niin kuin anneta, että se on tämmöinen vasta-aiheasia tämä, että jos rokote sisältää eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia, niin sitä ei tulisi niin kuin antaa raskaana olevalle, niin mites Eeva tätä jos aukaset meille vähän? No tietysti se, että yleensäkin ensimmäinen suositus on, että jos on raskaana, niin että jos pystyy välttämään matkustamista keltakuume- ja esimerkiksi malaria-alueille, että keltakuume ja malariakin on raskaana oleville, siis hyvin, voi olla hyvin vakava tauti. Mutta jos sitä sitten ei voida välttää, niin WHO:han suosittelee esimerkiksi keltakuumeen rokotteen antamista mieluiten 6. raskauskuukauden jälkeen, vaikka mitään näyttöä keltakuumeen rokotteen vaarallisuutta sikiölle ei ole. Sitten tiedetään muutama tapaus maailmalla, että imettävän äiti on rokotettu ja sitten hän on imettänyt ihan pientä vauvaa, niin on johtanut lapsen infektoitumiseen keltakuumerokoteviruksella, mutta niitä on ihan muutama yksittäinen tapaus raportoitu maailmalta. Eli raskaana olevia imettäviä rokottamista harkitaan, jos keltakuumealueelle matkustamista ei voida välttää. Ja tietysti myöskin näitä muita rokotusten pohtimista raskaana oleville, niin siitä varmasti löytyy lisätietoa myös tuolta verkosta, eikö niin? Kyllä. Näytän tässä teille seuraavaksi ihan sitä raskaana, mistä löytyy tietoa vaikkapa raskaana olevien rokottamiseen. Ja tuosta vielä mainitsen tässä samalla, kun navigoin tästä taas takaisin sinne meidän verkkosivulle päin, niin että sinällänsähän imettäminen ei ole niin kuin rokottamisen este. Tämä on ihan tämmöinen erityinen huomio nyt tässä keltakuumerokoteasiassa. Vain sitten tämmöinen poikkeus vahvistaa säännön tai milloin sitä joutuu miettimään, mutta imetys sinällänsä ei ole rokottamisen este. Ja nyt mä näytän täältä nyt ihan ensiksi sen, kun lupasin, niin nimenomaisesti juuri tämän, että mistä löytyy tietoa vaikkapa raskaana olevien rokottamisesta. Ja meillä oli siis, mä olin jo kertonut, että meillä on täällä yläpalkissa näitä oikoreittejä onneen, ja täältä löytyy tämmöinen eri ryhmien rokotukset kohta. Ja täältä jälleen kerran, kun painan siitä, pääsen vasemmalle puolelle aukeaa semmoinen navigo, josta päästään eteenpäin. Eli täältä löytyy erilaisiin ryhmien rokottamisessa huomioon otettavia asioita. Ja näytän nyt teille täältä tämän raskaan olevien rokotukset, mutta huomioidutan, että täällä on myös raskautta suunnittelevien rokotuksistakin oleva sivu, että sellaisestakin erityisryhmästä. Ja täällä on tämä raskaan olevien rokotusten sivu, ja siellä on tekstiä siitä, että raskaana olevakin voi ja joskus pitääkin rokottaa, mutta sitten on tehty sitä listausta, että mitä rokotteita niin kuin ei suositella esimerkiksi annettavaksi ja mitkä voi antaa ihan hyvin näin. Eli sieltä löytyy perustietoa siihen liittyen. Ja kun sitten nyt palaan hetkeksi tähän meidän seuraavaan diaan, eli pääsin taas tuonne demomisen puolelle, niin meillä ollaan puhuttu tästä elävien heikennettyjen taudinaiheuttajia sisältävien rokotteiden erityisasiasta ja että siihen liittyy tämmöisiä vasta-aiheita, niin meillä on sitten ihan tämmöistä perustietoa muutenkin, niin kuin tämmöistä yleistason perustietoa rokottamiseen vasta-aiheista. Ja meillä on myös perustietoa rokotuksiin liittyvistä haittavaikutuksista tuolla rokottaminen sivustolla. Ja näytän nyt jälleen taas kerran, että mistä ne löytyvät ja mitä apua sieltä mahdollisesti sitten voisi saada erilaisiin tilanteisiin. Eli nyt menen
jälleen kerran tänne käytännön ohjeisiin sieltä rokottaminen sivustolta, painan sieltä ja sitten menen sieltä kohtaan vasta-aiheet ja varotoimet, aukasen sen sivun. Ja tästä päästään sellaiselle sivulle, missä on, että kerrotaan yleisesti, että mitä ne vasta-aiheet, varotoimet on, ja täällä on tämmöisiä hieman yleisempiä asioita kerättynä, koostettuna nyt yhdelle sivulle. Myös täälläkin sivutaan vaikkapa tätä raskaana olevan rokotusta, koska se nyt on sellainen tietty. Ja pitää muistaa, että on semmoisia tilannekohtaisia vasta-aiheita, että jos on kuumeinen, korkea kuumeinen tauti, ei silloin rokoteta, rokotusta siirretään. Se on semmoinen hetki, että ei niin kuin rokoteta, mutta ei se kokonaan lopullisesti estä rokottamista, jonkun rokotteen antamista. Se on semmoinen asia. Mutta sitten meillä on myös rokotekohtaisia semmoisia erityisiä asioita, joissa on juuri joku, että juuri jollain tietyllä rokotteella on erityinen vasta-aihe, että ei anneta sille tai tälle tai tolle. Näin. Ja mä peruutan tässä nyt takaisin tähän käytännön ohjeisiin. Ja näytän, että meillä on tänne myös listattu koko joukko tilanteita, mikä ei estä rokottamista. Eli äskeisestä käytännön ohje sivusta, niin toisiksi ylin navigointinapikka siellä tai vasemmalla reunassa oleva toisiksi ylin aihealue, mikä ei estä rokottamista. Ja tänne on taas sitten kerätty tämmöisiä tyypillisiä, mitä joskus esimerkiksi on ajateltu, että joku asia voisi vaikka estää rokottamisen, niin että tänne on kerätty niitä tavallisia tämmöisiä ajatuksia, mitkä eivät estä nyt rokottamista ja joista kuitenkin on esimerkiksi ajateltu, että voisi estää rokottamiset. Aikaisemmin, kun meillä vielä oli kansallisen rokotusohjelman neuvontapuhelin olemassa ja käytössä, niin terveydenhuollon ammattilaisille, niin sieltä saatettiin kysyä vaikka kysymystä, että voidaanko antibioottikuurin aikana rokottaa ja erilaisia asioita on kysytty. Ja tänne on kerätty sitten ihan tämmöinen peruspaketti näistä. Joo. Eli sitten vielä lupasin demota teille sen toisen asian, että mistä löytyy sitten tietoa haittavaikutuksista. Ja nyt näytän täältä kaksi erilaista reittiä. Eli meillä on itse rokotteissa, jälleen kerran siellä rokotteet-sanasta menen tähän perussivulle rokotteista koskevaan asiaan. Ja täältä löytyy tämä rokotekohtainen valikko täältä vasemmasta reunasta, niin painamalla nyt sieltä vaikkapa tämän painan nyt tarkoituksella rotavirusrokotteen, vaikka se ei ole varsinainen matkailijarokote, niin painan nyt sen esille sen takia, että täällä on rokote, joka sisältää eläviä heikennettyjä rokotteita, ja näissä rokotteissa meillä on ihan omat alisivut tehty yleensä aina tästä, mitkä ovat juuri tämän rokotteen vasta-aiheet ja varotoimet, eli painoin nyt rotavirusrokotusten vasta-aiheet ja varotoimet, ja täältä löytyy niin kuin siihen lisätietoa. Mutta sitten meillä on myös täällä tämä palkistossa, yläpalkistossa oleva toinen kohta, missä on hyödyt ja mä puhuin vasta-aiheista ja varotoimista sujuvasti ja mun piti näyttää haittavaikutuksia. Anteeksi Eeva. Katsos, minähän täällä sohlailen hienosti. No ei se mitään, ei. Kyllä on tärkeitä asiaa toikin. Se on mutta ihan harvinaisen totta, että tämä oli tärkeä asia, että vasta-aiheet ja varotoimet löytyy sieltä vaan. Nyt mä peruutan tuolle äskeiselle kohdalle ja minun piti siis demonstroida ja esittää täältä hienosti ja sujuvasti, että miten löytyy rotavirusrokotteesta, mitä haittaa siitä rokotteesta voi olla. Eli menenkin siis nyt, olen siellä rotavirusrokotesivulla, hienon esimerkki siitä, kuinka täällä meidän sivuilla on erinomaisen kiva navigoida. Mutta kun asiaa on niin paljon, niin olin vielä edellisessä aiheessa, eli vasta-aiheeseen varotoimissa. Mutta muistutan, että tosiaan niin rokotekohtaisesti löytyy, että mitä haittaa rotavirusrokotteesta voi olla. Eli tänne on kerätty tämän rokotteen osalta ne spesifiset haitta-asiat. Yhtä lailla siellä löytyy vaikka hepatiitti A-rokotteesta tai hepatiitti B-rokotteesta mahdollisia haittavaikutuksia ja näin. Eli siis rokotekohtaisesti ollaan me keränneet tietoa haittavaikutuksista. No sen lisäksi meillä on siis tämä hyödyt ja haitat-osio täällä. Ja täällä kohdassa meillä on ihan kokonaan, kun olen painannut hyödyt haitat-osiosta, meillä on kokonainen osio rokotusten haittavaikutusasioista. Ja sieltä löytyy haittavaikutuksia oireittaa, missä on tavanomaisia asioita kerrottu ja paljon tietoa. Mutta nyt me olemme jo kirineet meidän esityksessä aika pitkälle ja meillä on oikeastaan enää, palaamme esityksessä takaisin tähän tämmöiseen kertausosioon. Eli käymme sitten lyhyesti läpi, että tätä
kokonaisuutena vielä tätä asiaa, että lähdemme siitä, että mitä ne oli ne keskeisimmät asiat, että kun mietitään, mitä rokotteita matkailijalle tarvittaisiin. No tietysti otetaan huomioon nämä valmistajien suositukset, THL:n suositukset, joissa voi olla eroa, kuten tuli aikaisemmin esille, ja sitten tulee se yksilöllinen harkinta, joka sitten täytyy tehdä aina tapauskohtaisesti. Ja aina sitten, kun lähdetään pohtimaan näitä minkälaisia rokotuksia ehkä tai muuta neuvontaa tarvitaan, niin pitää niin olla tiedossa, kuka menee minne, minkälaisiin olosuhteisiin, minkä tyyppinen matka, mitä tekemään, kuinka pitkäksi aikaa ja niin edelleen. Ja sitten on tärkeää muistaa, että on paljon muita tärkeitä asioita kuin nämä rokotukset, eli matkailijat sairastaa yleensä ripulia ja hengitystieinfektioita, saa seksitauteja, joutuu tapaturmiin, saa sairaskohtauksia ja alkoholin vaikutuksen alaisena tulee myös erilaisia ongelmia. Ja sitten jos lähdetään pohtimaan sitä, kun on paljon rokotuksia, niin myöskin hinta vaikuttaa siihen päätöksentekoon. Eli sitten joskus joudutaan niin kuin vaan valitsemaan ne kaikista tärkeimmät. Ja jos on tiukka budjetti, niin ainakin pitää muistaa myös, että vaikka jättää jonkun rokotuksen ottamatta, mutta kunhan on matkavakuutus ja tarkistaa ne ehdot, jos on perussairauksia ja raskauksia, niin varsinkin silloin. Ja sitten tietysti sitä tietoa löytyy, että nythän mä työskentelen siellä meidän infektiotaudit-osastolla ja siellä me tehdään tätä matkailijan terveysopasta ja sitten tämä Ulpun osasto tekee tätä rokottaminen sivustoa. Ja sieltä meidän infektiotaudit-sivuston kautta löytyy tämä matkailijan terveysopas, jota päivitetään jatkuvasti, mutta se löytyy myös montaa kautta, että pitäisikö meidän nopeasti demota se. No näytetään. Tai sitten mä voin myöskin samalla kertoa, että ainakin niin, että kun kirjoitatte Googleen matkailijan terveysopas, niin tuutte tänne meidän THL:n matkailijan terveysoppaan kotisivulle. Sitten siellä on hyvin paljon erilaista tietoa. Siinä on jo tämmöinen ajankohtaista osio, johon me viedään aina sitten tämmöisiä isompia päivityksiä, joilla on niinku ihan tämmöistä niinku merkitystä näihin suosituksiin. Sitä kannattaa seurata. Mutta jos te menette terveysportin kautta, niin te ette suoraan tuu tälle ajankohtaista sivulle, vaan tuutte suoraan sinne lukijalle sivustolle. Mutta onko meillä aikaa demota sitä tässä? On meillä aikaa demota se. Ja varmaan tuossa vastausten ohessa, niin me sitten, mä uskon, että siellä on kysymyksiä, mutta me otetaan tästä nyt vaan nopeasti näytille. Otetaan uusi kokonaan tämmöinen ikkuna tänne meille ja kirjoitetaan tänne Googleen sanat matkailijan terveysopas. Ja nyt sitten, jos painan näin, niin heti tämän maksetun mainoksen jälkeen ensimmäisenä aukeaa nimenomaan se, THL:n infektiotautien sivujen osio, mistä löytyy tämä, mitä äsken näytettiin tuossa diassa, eli matkailijan terveysoppaaseen pääsee sitten täältä linkin kautta. Ja tästä etusivulta sitten myös löytyy se infektiotaudit verkkopalvelun linkki, infektiouutiset, jossa usein me uutisoidaan myös kaikkia tämmöisiä matkailuun liittyviä epidemioita ja suosituksia. Ja. Mä näytin tästä nyt jo, klikkasin eteenpäin äkkisiltään, eli tavallaan, että siitä juuri siitä äskeiseltä sivulta, mistä Eeva sanoi, niin painamalla sanaa matkailijan terveysopas, siinä sininen linkki, niin pääsee sitten tähän koko isoon opukseen, jossa jälleen vasemmalle puolelle aukeaa iso navikko, mistä löytyy paljon tietoa matkailuun liittyvistä erityisasioista. Ja sitten tietysti se hakulaatikko siellä ylänurkassa, niin sinne voi kirjoittaa joko sen taudin nimen tai sitten maan nimen. Et useastihan mennään sinne maittaiseen luetteloon, kun tiedetään, että ollaan menossa johonkin maahan. Et jos nyt kirjoitetaan vaikka Filippiinit. Ja sitten katsotaan, nyt kirjoitusvirhe, Filippiinit kirjoitetaan laatikkoon. Eli se tietysti löytyy myös sieltä maittaisesta luettelosta, joka on pilkottu kolmeen eri osaan aakkosissa, kaikki maat sieltä löytyy, mutta se ei niinku vaan, se on niin iso tiedosto, että se on pakattu kolmeen osaan. Mutta jos kirjoittaa sinne hakulaatikkoon sen maan nimen, niin tulee sinne maittaisen luettelon Filippiinien kohdalle. Ja siellä sitten on kerrottu nämä keltakuumeista kunkin maiden kohdalla, malarian estolääkityksistä ja sitten on nämä suositeltavat ja riskinarvion perusteella harkittavat rokotukset, joista sitten saa lisätietoa aina tuolta laatikon alta sitten, että se ohjautuu sinne varsinaiseen artikkeliin. Eli tavallaan kun oltiin siellä, kun on haettu Filippiinit sanalla sieltä hakukohdasta, niin pitäisi aueta se rokotuksia maittain kohta, missä lukee se sana Filippiinit ja siitä pääsi eteenpäin. Meillä tämä demonstrointi voi olla, että se on vähän hidas nyt tuolla tuo verkkosivu, että löytyykö. Mutta mä uskon, että tämä on teille joka tapauksessa kovin tuttu, että mä luulen, että me voidaan nyt sitten tuossa
ehkä sitten, mennäänkö me niitä esimerkkejä vielä, meillä oli yksi tämmöinen etukäteiskysymys tässä tullut nimenomaan tämmöiseen Filippiinille suuntautuvaan matkaan. Joo, eli tässä on nyt potilas aikoo lähteä Filippiineille Boracaon saarelle maaliskuussa 2 viikoksi. Hänelle tiputetaan infliximab-lääkettä 400 milligrammaa joka 6. viikko. Ja tietysti nyt sen verran yleisesti voin sanoa, että tämä Boracao on tämmöinen turistikohde siellä Filippiineillä. Varmaan ei, jos on 2 viikon matka, niin varmaan yleensä pärjää, että on nämä meidän perussuojat, jäykkäkoristukset, kurkkumädät, mahdollisesti hepatiitti A, harkinnan mukaan B, tarkistaa MPR-suoja. Ja sitten näitä muita, ja kausi-influenssarokotettahan me suositellaan riskinarvon perusteella kaikkien maiden kohdalla. Mutta mitä sitten tästä lääkityksestä ja pitäisi ottaa huomioon? Joo. Mä varmistan vielä nyt sen verran, että ehtisikö meidän tämä verkkosivulle tulla, onko meidän kuvaruudus myös näkijöille, jotka seuraa tilaisuutta, niin näkeekö juuri nyt tämän saman kuvan, mikä meillä on? Hyvä, kiitos. No nyt me tullaan hetkeksi pieneksi tästä takaisin sinne rokottaminen verkkosivulle, eli mä aukasen, mulla on helppo täältä nyt itse, koska olen jo, minulla on se siellä auki, mutta menemme siis katsomaan nyt sitä, että mistä tietää nyt tämmöinen erikoinen lääke, kun on aloitettu, niin mistä löydän apua asiaan. Ja tosiaan niin eri ryhmien rokotukset nappia painamalla aukesi tämä vasemmanpuoleinen valikko, ja siellä, kun on nyt kyse tässä tapauksessa siis matkailija-aikoo, joka on myös samalla potilas niin sanotusti, hänellä on ehkä mahdollisesti reumatauti tai jotain muuta, koska hänellä on tämmöinen lääke, jota käytetään nyt ainakin reumapotilaiden hoidossa, niin nyt meillä on täällä eri ryhmien rokotuksissa tämmöinen lääketieteellisten riskiryhmien rokottaminen kohta, painan siitä, pääsen valikkoon ja nyt reumatautia sairastavien ja ylipäätänsä immunipuutteisten rokottamistahan täältä sitten pitäisi hakea. Eli käymällä sekä immunipuutteisten rokottaminen osiossa, jossa on monta alisivua, siellä on, että mitä tulee huomioida immunipuutteisen rokottamisessa yleisellä tasolla, voidaanko antaa jotain eläviä heikennettyjä ja kelle voi antaa, jos voi antaa ja näin poispäin. Ja sitten on ihan, että jos hakee tämmöistä oikein erityistä asiaa ja jos tässä tapauksessa meillä on hyvin vähäiset tiedot, mutta mä nyt ajattelen, että jos tämä nyt vaikka olisi reumaatikko, niin sitten meillä oli tämä reumaa, tauteja sairastavien aikuisten rokottaminen sivu, painoin siitä. Ja täällä sitten löytyy paljon tietoa itse sekä näistä rokotteiden osalta, että sitten, että mitä siinä itse tämmöisistä tavallaan niin kuin lääkitysasioista, mitä lääkkeiden suhteen täytyy ottaa huomioon. Ja mä vähän rullaan täällä, niin näette, että täällä on erilaisia asioita tää sivulla. Vaikkapa niin, että ihan ylhäältä ja ihan alhaalta pääsi tämmöiseen kohtaan, kun tarvitseeko reumalääkitystä tauottaa tai vähentää. Sen alla on sitten enemmän tietoa näistä lääkkeistä. Eli aivan sivun alareunassa tarvitseeko lääkitystä tauottaa, niin sitten siellä on sitä erityistietoja. Ja kun me rullaamme tätä sivua, niin löydämme sieltä juuri tämän lääkkeen ja sitten siihen liittyvää ohjeistamista on tällä koko sivulla. Näin, tässä oli nyt tämmöinen ihan erityinen kysymys ja mä luulen, että meidän täytyy mennä eteenpäin, koska meillä on ilmeisesti tullut myös kysymyksiä muuta reittiä. Me on annettu aika paljon nyt kaikenlaisia vastauksia jo valmiiksi tavallaan ja mistä löytyy asioita, mutta Niina on poiminut meille jotakin ja me muistutetaan tässä vielä sit siitä, että kun te käytätte näitä sähköisiä lähteitä, niin sitten jos ihan tenkatenkapoo tulee eikä löydy vastausta, niin meillä on vielä tämä matkailullinen terveysneuvonnan puhelin olemassa ja siihen Eeva esimerkiksi niin sitten vastailee. Mutta mennäänpä niihin kysymyksiin sitten. On 2 minuuttia aikaa. Mä toistan. Juuri pian 16 vuotta täyttävä lapsi. Pitääkö antaa aikuisten vai lasten hepatiittirokotteita? Tavanomainen kysymys, toistan sen. Eli juuri 16 vuotta täyttävä lapsi, pitääkö antaa aikuisen vai lapsen hepatiitti B-rokote? Twinrix. Vai Twinrix, selvä. Eli yhdistelmävalmista. No valmista. Sanoin, että 16 vuotta täyttäneille se on veteen piirretty viiva. Että jos halutaan noudattaa sitä, niin annetaan sitten, mutta ei se haittaa varmaan, jos se on annettu 15 vuotta täyttäneelle vahingossa. Aikuisen annos. Ja sitten tietysti, jos on aloitettu alle 15-vuotiaana lasten
annoksella, niin on täyttänyt 16 vuotta, niin jatketaan aikuisen annoksella. Mm-hmm. Ja sitten jos aikuisille pitää antaa samalla kertaa useita eri rokotuksia, voiko antaa käsivarsien lisäksi pakara- ja reisilihaksiin? No meillä on nyt, mä vastaan nyt tähän, että siis pakaralihastahan ei mielellään, niin kuin, eikä varsi, vaan jos ajatellaan näin, että pakaralihastahan ei käytetä, eli sitä ei, siinä on selkeät syyt, miksi ei, ja ei varsinkaan kun lihakseen yritetään pistää ja ollaan siellä pakarassa, siinä on monta syytä, miksi ei käytetä pakaraa, että ennemmin sitten etsitään niitä kohtia, että meillä on 4 raajaa ja samaankin raajaan voi sitten rokottaa, kunhan yrittäisi pitää semmoisen vaikka 5 cm välin. Ja sitten meillä on rokotteita, jotka annetaan lihaksen sisään ja versus rokotteita, jotka annetaan subkuutistilaan, niin siinäkin voi hakea esimerkiksi olkavarresta sopivasti sitä paikkoja, että mihin voi antaa. Et mä sanoisin näinpä, että useimmiten niin kun rokotusraajat riittää. Mutta eikö niin, että mielellään kuitenkin, jos tetanusrokotuksen kanssa ei ole välttämättä laittaa ainakaan samaa raajaa, semmoisia rokotuksia, joista voisi olla paikallisreaktioita, niin se voi se tunnistaminen olla hankalampaa, kyllä, mistä se tulee. Näin on. Ja ylipäätänsä sellaisia rokotteita, joissa on tämmöistä alumiinisuolaa tehosteaineena, niin niiden aiheuttamat paikallisreaktiot on tavallisia, niin niitä ei mielellään samaa raajaa. Mutta tämäkin löytyy periaatteessa nämä vastaukset ihan rokottaminen sivustolta käytännön ohjeet kohdasta ja sieltä rokottaminen askel askeleelta osiosta löytyy sitä ihan sitä, että miten valitaan rokotuspaikkoja ja pistoalueita ja mikä pitää olla väliä ja voiko rokottaa vaikka jonkun ihottuman kanssa vai mitä pitää tehdä tatuointeja ja muiden kanssa. Että paljon sitä tietoa on. Mä luulen, että me voidaan kyllä vielä ottaa kysymys. Ei se, mun kello on vähän erissä varmaan kuin oikea aikataulu, 15 yli. Onko Niinalla joku ihan semmoinen päivän polttava? Ei ole, selvä. Ja sitten me tehdään nyt niin, että kun meillä on ollut paljon näitä esimerkkejä, mehän on tehnyt aikaisemminkin niin, että Niina täältä on periaatteessa niin kuin vastannut tavallaan näihin tavanomaisimpiin kysymyksiin, mitä nyt on esitetty tässä tämän verkkokoulutuksen aikana, niin me pyrimme vastaamaan niihin kysymyksiin, mihinkä pystyy sähköpostista antamaan vastauksen, niin että tavallaan tämä ei mene hukkaan, vaikka ette saa ääntäne välttämättä eetteriin asti tai kysymystä eetteriin asti, niin ei tämä hukkaan mene, mitä te olette lähettäneet, että niihin pyritään vastaamaan. Ja osa kysymyksistä ohjataan Eevalle sen takia, että silloin kun siinä on sitä matkailuterveyteen liittyvää asiaa, niin silloin tarvitaan usein sitä Eevan vastausta siinä. Ja Eeva sieltä varmaan sitten mitä todennäköisemmin tekee vielä niin, että hän antaa sitten tarvittaessa vaikka sitten jonkun yhteystiedon ja juttelee puhelimessa, koska hirmuisen usein on niin, että kun meille lähetetään kysymys sähköpostilla, niin siinä ei ole riittävästi tietoja. Ja senpä takia tuo Niina poimi tuolta varmaan ihan tämmöiset oikein simppeleimmät ja selkeimmät vastattavaksi, koska jos sinne on tullut hyvin monimutkainen kysymys, niin siihen on usein myös monimutkainen vastaus olemassa ja pitää paljon lisätietoa saada. Että sillä tavalla nyt tämä meidän kysymysvastausaika jäi tässä vähän vähäisemmäksi, mutta pidimme tärkeänä, että me demonstroimme teille paljon näitä reittejä, mistä te löydätte vastauksen. Sitten ihan tähän viimeiseksi sanoisin, että kiitämme kaikkia seuraamisesta ja muistutamme, että annattehan sitä palautetta verkkokoulutustapahtumasta ja nimenomaan tämän palautekaavakkeen kautta niin pystyy myös esittämään toiveita koulutusaiheista. Eli sieltä ohjelmasivulta, mistä jo aivan tämän esityksen aluksi näytinkin, niin pääsee siihen palautekaavakseen, Vepropol-kyselykaavakkeeseen. Kyselyn vastaaminen ei kestä kauan ja sieltä voi tosiaan toivoa aiheita, niin kuin koulutustoiveita voi esittää aiheita sen kautta. Nyt me rupeamme lopettelemaan lähetystä. Palautan kuvan nyt rokottaminen etusivuun ja muistutamme teitä niistä kaikista tärkeistä sähköisistä lähteistä. Matkailijarokotuksissa tämä rokottaminen sivusto, matkailijan terveysopas ja infektiotautien sivusto. Ja rullaan sivun tarkoituksen mukaisesti koulutuskalenteriin kohtaan, että tätä kannattaa seurata. Verkkokoulutustilaisuudet jatkuvat ja tämän reitin kautta pääsi siis myös siihen palautekaavakkeeseen. Kiitämme kaikkia, kiitämme Niinaa, kiitämme lähettäjää, kiitän Eevaa. Kiitos. Ja hyvää iltapäivää kuulijoille.